Joo, tiistaa iltaa vielä täältä. Otettapas tähän tiistaa iltaa vielä tuollainen pikku päivitys. Mitä ostin tuossa. Tuomasta ostin vitamiini. Mivi Total Flex. Ihan luontaisesti kaapasta ostin tämä, että en mitään kaapavitamiini, kun niillä ei tehdä vittua. Joskus on niitä saatanan poretablettia, sen on kuin pesipaska. Moni vitamiini kivennäis aina valmisti. L-taurinin riposi, L-karnatiini. Mulla on näitä Miviflexiä ennenkin ollut. Ei nyt vähän aikaa ole, että tullut niitä kaapan paskoja syötyä. Ja ei nyt viime aikana tullut oikein mitään vitamiinia ostettu. Ja siksi ostin nyt, kun minäkin kun rehkin tulla salilla ja välillä vähän liikkoakin, niin nämä vitamiinihommat ja ruoasta, kun nyt ei aina välttämättä, kun ei niitä kasviksikka tule aina syötyä, niin ei suota kaikkea suoha, niin siitäkin voi johtua sitten tuommoiset rytmihäiriöhommat mahdollisesti. Tai sitten varmaan, mutta kyllä nekin voi vaikuttaa. Mutta tässä vitamiinissa, tässä pitäisi nyt olla kaikkea mahdollista, mitä sinne nyt tarvittaa tuonne roppalle. DE, B1, B2 vitamiinit, niasini, B6, folaatti, B12, pantoteeni, mikä? Vittu kun en näe tästä ruuvun läpi. Pantoteenihappo, biotiini, C-vitamiinia. Sitten tuolla on lisse. Kalsium, magnesium, jodi, sinkki, mangani, seleeni, kromi, riposi, L-tarni ja R-karnatiini. Mikä? Papaa, Q10. No siinä on kaikkea mahdollista. Minä en tiedä mitä vittuja ne tuommoiset on saatana. Mikä Q10. Mutta tämmönen. Tämmönen pörnykkä. 25 euroa maksaa tämän kokoinen pörnykkä. Kyllä siihen kannattaa nyt sen verran rahaa laittaa, niin saa nuo helvetin päävitamiinit, mitä nyt sinne roppaan tarvittaa. Mikä vittu, puheliko sillä soipi? Lopetellaanpas tiistai-ilta tähän pikkupäivitykseen. Minä lähden vittu puhelin.